Moikka kaikille ja tervetuloa tallin esittelyvideon pariin. Eli tässä videossa mä esittelen meidän kepparitallin. Ja joo. Eli kun me tähän tullaan, niin tässä on tämmönen meidän kyltti, jonka mä kai esittelin jollakin videolla. Ja tässä on tää, mä laitan itse oven kiinni, koska se saattaa vähän häiritä, kun mä esittelen tätä. Niin. Tosiaankin tässä on tälleen. Ja tässä on yksi hoitopaikka. Tästä saa nää molemmilla puolella on tällaiset, niin nää saa tähän. Ja tuossa on yksi hoitopaikka. Ja sitten tässä on meidän postilaatikko. Siellä on jotain postia ja jotain roskia. Okei. Sitten tässä on tollanen harjo ja näin. Ja nyt mennään talliin sisälle. Ja me just mun siskon kanssa rempattiin tää. Oliko tässä joku salama äsken päällä? No ihan sama. Mutta joo, eli tällainen talli. Ja nyt kun mä seison tässä, niin me voidaan aloittaa täältä vasemmalta. Eli tässä on meidän tämänhetkisten hevosten suitset. Eli meillä on 5 heppaa tällä hetkellä, mutta mä oon tilannut yhden hevosen lisää. Sen piti tulla jo 11.6. Mutta ei voi olla mahdollista, että posti viivästyy ja se tulee vasta 14. heinäkuuta. Ihan oikeesti. Niin vähänkö harmittaa. Mut joo, tosiaan täällä on kaikilla suitset. Ja joo. Tossa on kaikkien suitset. Ja sitten täällä on meidän harjoja. Sitten täällä on joku tiskiharjakin näköjään. Kiva. Ja jotain tällaisia harjoja. Joo. Tässä on muuten keppi. Tästä puolet meni tolle latelle. Niin tämmönen pala jäi siitä keppiä. Niin tää sitten varmaan, kun teen seuraavan kerran hevosen, kun alan siis tosiaan itse tekemään keppareita meidän Espanjan reissun jälkeen. Mut joo, ei siitä sen enempää. Eli tässä on näitä. Sitten tässä on toinen hoitopaikka. Tässä on tällaiset myös. Tässä on muuten hyvä vinkki, jos teillä ei ole noit klipsuja kauheasti. Niin tämmöisillä, ne on ostettu siis ihan varmaan jostakin Prismasta tai Sittarista. Tämmöisiä tölkkiklipsuja. Niin tohon vaan tekee tollasen, niin se toimii tosi hyvin riimussa. Joo. Mut joo, tässä on tämmöiset tuolit, jotka sitten pitää sitä heppaa. Tää toinen on yleensä tuolla. Mutta ne on nyt tässä aina niin kuin öisin, jos vaikka sataa tai jotain, niin ne ei ole siellä. Mut joo. Eli tässä on meidän hepat. Ja täällä on meidän maskotti, Jari-Pekka. Hei. Okei, joo. Mutta tässä on meidän kaikki hepat, ja mä en nyt niitä esittele tässä sen enempää. Tuolla on niistä tällaiset tietotaulut. Mutta mä voin tehdä vaikka jossakin kohtaa, mä voin tehdä ton hevosten esittelyn. Mutta tosiaankin täällä on jokaisella hevosella riimu, täällä on tämmönen naruriimu, ja sitten täällä on tällainen, mut joo. Jokaisella hepalla, on tosiaankin, minne tän se nimikyltti on kadonnut sen riimusta, joo en tiedä. Siis tämmönen, kun jokaisella on tollanen ja sitten tässä on tämmönen naula, mihin saa sitten tän riimun. Joo. Jokaisella on sellaiset. Ja sitten tää on ihan uusi, että me tehtiin nämä karsinat siis tyylin pari päivää sitten. Mut joo. Ja sitten tuolla on tommonen Windy Slasheista tehty. Mä oon tehnyt ton 2024 kesällä. Windy Slasheista oon tehnyt tommosen piirustuksen ja se on nyt täällä. Sitten tässä on Ice Queen kepparin häntä, joka nyt ei ole meidän tallissa enää. Sitten tässä on liina
toinen liina. Nämä on itse tehtyjä liinoja. Sitten tässä on talutusnaru. Joku tämmönen. En tiedä mikä tää on. Sitten meidän tallin vihko. Jos ei ole paljon mitään nyt. Joo. Ei sitten sen enempää. Sitten me mennään tähän osuuteen. Ja nämä ovet ei pysy kiinni kunnolla, niin pitää olla tämmönen teippi näissä. Niin otetaan se pois. Ja täällä on siis loimet ja viltit. Siellä on meidän loimia ja tämmösiä peittoja ja tollasia. Ja tossa on nyt näitä vanhoja loimia, mutta alan tosiaankin tekemään sitten Espanjan reissun jälkeen omia juttuja sille. Ja sitten täällä on ruuat ja ruokakupit. Ja täällähän on meidän kaikki ruuat. Voin tehdä semmoisen videon myös, että missä on, että mitä kaikkea meidän hevoset, tai mitä meidän hevoset syö, niin siinä tulee myös teille vähän vinkkejä sitten, että mitä kannattaa olla, koska kaikki ei välttämättä tiedä, että mitä kaikkea kannattaisi olla ruokana. Mutta nämä kaikki on siis ihan oikeita ruokia, mitä me käytetään meidän hevosilla. Suola on ihan oikeat kauraa. Mut joo, noista sitten tarkempaa videota voin tehdä. Ja sitten täällä on, siis tosiaan, tässä on tämmösiä täyttöjuttuja. Esimerkiksi suolaa. Toi on mysliä. Sitten tossa on elektrolyyttiä, siellä on noita heppanameja. Niin täällä on kaikille, no itse asiassa mä en aamulla tullut talliin, kun en ehtinyt ja oli kauhea sade. Niin nää on jäänyt, mä annan nyt illalla, koska aamu- ja iltaruuat menee sen paljon samat. Sitten tuolla on myös iltaruokakulhot ja mässikulhot. Et sellaista. Ja nyt mä laitan nää ovet takas kiinni. Noin, ja sitten teippi siihen. Ja sitten täällä on, tää nyt on vanha, ei pysykään nyt ovet hitsit. Niin, mutta toi on siis ihan vanha kyltti, että meidän harjathan ei ole nykyään tuolla. Pitäisi vaihtaa toi. Täällä on jotain askarteluyttöjä, tosi sotkuisesti, joo, anteeksi. Sitten jotain kyniä ja remppajuttuja. Ja tän tallin vanhat jotkut verhot. Mut joo, se niistä kaapeista. Sitten täällä on meidän tallin säännöt. Voitte ne siitä lukasta, jos haluatte. Ja liikutuslistat. Sitten täällä on tämmönen hylly, jossa on tuolla kupissa on vesipusseja. Siis roskapusseja. Tai mitä vitsi, ei ne ole roskapusseja. Oh my god. Siis muovipusseja, jotka voi niinku laittaa sitten jos sataa niin hevosen päähän, että ei se heppo mene pilalle. Joo. Sitten tässä on jotain korahuppuja. Joo. Ja sitten tässä on tämmönen pikkunen roskis. Tossa on itse asiassa toi laten nimikyltti. Ja sitten meidän tulevan hepan Vilman, jos se joskus tulis. Sitten tuolla on meidän Mäshi, nää laput jokaiselle hepalle. Ja sitten tässä on postilaput, tuossa on kyniä. Sitten tuolla on muutama kuolain, mitä mä oon itse tehnyt. Tässä on tämmönen, nämä on siis ylimääräisiä, jotka ehkä tulee jossakin vaiheessa käyttöön tolle. Mietin näitä latelle tai divalle. Tässä on siis kolmipala. Ja sitten tässä on ihan tämmönen joku random. Tää oli ennen divalla. Mut joo. Ja sitten tässä on jotain kumilenkkejä. Tämmönen tussi, mikä on oikeasti ihan sairaan hyvä tussi. Sitten aamu- ja iltaruokakyltit. Siis täällä on meidän tarhajärjestys. Ja sitten tässä on myös sitten tuntilistat aina tunneksi. Tuolla on tommosia. Tässä on random kuppeja. Ja sitten täällä on meidän mitat, millä mitataan sitten noita ruokia. Mutta siinä oli meidän talli. Ja nyt siirrytään tarhojen esittelyyn. Ja niissä ei ole nyt hevosia, koska ne on tallissa. Mutta joo, tässä on tää meidän
pitkä ruohonen. Tässä ei nyt ole siis ketään, koska nämä pitäisi trimmata. Kaikki nämä, mutta tässä on siis tosiaan yksi tarha, joka on ihan pikkasen näissä. Mitä on koiranputkissa? Tällaisissa kukissa. Joo. Tuolla on muuten meidän vanha keppariteline. Mä en tiedä mitä mä tekisin sillä. Tää oli siis ennen meidän hevosten karsinat. Ja sit tossa on puomeja. Mut juu. Mene sinne. Okei. Okay. Sitten tässä on oritarha. Tämmönen, ja täällä on myös välillä tammat. Sitten tässä on meidän, tuli siis tänne metsään, eli me oltiin äsken tuolla. Niin tässä on meidän tammojen mettätarha ja tuolla orjen. Tuolla. Mut kiitos kun katsoit tämän videon. Mä menen laittaa lampaita sisälle, kun ne määkii tuolla. Niin joo. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!